Palkkatyön avulla ihmiset saadaan osallistumaan markkinoille. Toisille palkka on motivaatio, toisille pakko perustarpeiden tyydyttämiseksi. Vaikuttaa siltä, että kaikki tekeminen halutaan muuttaa palkkatyöksi ja muuttaa työmarkkinat sekä työehdot mahdollisimman joustaviksi työvoiman kysynnän nimissä. Joidenkin mielestä tämä edellyttää muun muassa sosiaaliturvan purkamista. Mikä ajaa ihmisiä palkkatöihin, joskus jopa kyseenalaistamatta työn tarpeellisuutta tai eettisyyttä? Ja voisiko tarve työhön, toimeentuloon ja yhteisölliseen toimintaan tulla täytetyksi muullakin tavalla? Myös ylläpitämämme psykologiset ja sosiaaliset paineet saattavat joskus olla suurempi motivaatio kuin itse työn tuoma tyydytys. Oletko koskaan pohtinut, mitä tapahtuisi talouskasvuun perustuvalle taloudelle, jos ihmiset lopettaisivat palkkatyön ja alkaisivat tehdä töitä järjestäen resurssinsa toisin? Myös työelämän rakenteiden muutos on ollut viime vuosikymmeninä suuri. Isoin muutos liittyy siihen, kuka kantaa elinkeinotoiminnan vastuun. Yksi isoimpia muutoksia on ollut prekarisoituminen, eli epävarmuuden lisääntyminen erityisesti yksilön näkökulmasta. Voittoa tavoittelevan talouskasvun logiikan mukaisesti riskit taloudellisesta toiminnasta siirretään omistajilta työläisille, jotta voittojen tavoittelun mahdollisuus kasvaa. Voitot tulevat usein yksinomaan omistajille. Mietitäänpä vaikkapa hiilikaivostyöläisiä. Eivätkö yksittäisen työntekijän riskit ole suunnattomia verrattuna kaivosyhtiöiden omistajien riskeihin? Yksi suurimmista globaaleista muutoksista on ollut globaalin työnjaon kärjistyminen. Teollinen tuotanto siirtyy ulkomaille osana niin kutsuttua Kiina-ilmiötä, jossa työläisten oikeudet ovat usein heikot. Länsimaissa kaupataan yhä useammin tietoa, keksintöjä ja tutkimustuloksia. Monet tärkeimmistä yhteiskuntaa ylläpitävistä töistä eivät saa arvostusta rahataloudessa, mikäli niiden tekeminen ei aiheuta suuria muutoksia rahavirroissa. Miksi markkinointityötä tekevä saa työstään paremman korvauksen kuin lastentarhan opettaja? Ja toisaalta, miksi päiväkodissa työskentelevä, toisten lapsia hoivaava vanhempi saattaa taloudellisilla mittareilla tarkasteltuna olla arvokkaampi kuin kotona omia lapsia hoitava vanhempi? Miksi ainoa arvon mittari on palkka, työn rahallinen osa?